Perkele, siihen et koske, saatana vie. Mutta oikein hyvää päivää, katso, mun nimi on Lassi ja tervetuloa seuraamaan uusinta videota, jossa pyritään olla avannossa niin pitkään kuin on mahdollista. Tämä on mun eka kerta elämässä, kun mä käyn avannossa. Ja nyt yritetään vaan olla siellä niin pitkään kuin on mahdollista. Ja muista myös tilaa kanava ja jätä tykkäys. Eli tilaat YouTubessa Lassi Kulman, niin et jää mistään paitsi. Nyt ollaan matkalla avantoon. Ai että. Mistä mä ton jääty? 2 minuuttia aktivissa. Nyt. Muistakaa vaan tilaa Lassi Kulman, niin ettei jää mistään potsi. Toivottavasti mä että hauki ei tule nappaseen. Niin. Lauti, ei. Katujen kuningas on rauta! Ai saatana, mä en pysty enempää. No, sori paljon, mutta en pystynyt avannossa oikein kauaa. No, nyt mä ylitin itseni ensimmäistä kertaa aika kunnolla, että oli aika tosi kylmää, mutta jossain kohtaa taas pitäisi alkaa opetella avantoon paljon paremmin, että sellaista se elämä on, että jokut kestää kylmää ja jokut ei. Mutta tämän päivän video loppuu tähän Lassi Kulmanin avantovideo. Muista vaan tilaa kanava. Kiitos kaikille katsojille. Ja se on ensi video. Se on moro!